valmiina palveluita. Ja kahden tuuman kalustoa tässä laitteessa. Lohonenkin tulee kysymykseen. Niitä on tuolla työmailla näkynyt näitä rakennuksia. On kovassa käynnissä. Tulkahan tänne tutustumaan myös tänne teltan sisätiloihin. Täältä löytyy jälleen. Tosiaan kaikille näin siis vasta 3. päivä käynnissä.
25 minuuttia. Viper Metalilta haastattelussa Arto Ulvo. Hei, täällä nyt... Thank you.
Thank you.
meikäläinen hoitaa tuon taitojen puolen, meikäläinen sitten hajottaa. Thank you.